Morjesta ja tervetuloa tänne Sloveniassa järjestettäviin kesäkisoihin. Paikan nimi on Isla. Ja täällä on jo ensimmäiset urheilijat ottamassa lämpöä ensimmäistä suoritusta varten. Ensimmäisenä vuorossa kävyn heitto. Virallinen sponsori Scandinavia Special Oat. Pikkutesti. Ja ensimmäisenä vuorossa Joona Kosunen ja siitä Huikka. Ai. Yes! Ai. Ja seuraavaksi vuorossa on Pekka Kerä. Ja painon laskema piste. Yes! Oi! Oi! 2, 4, 6. Ei, siitä on hyvä. Siitä on hyvä jatkaa kisoja. Jääks? Mikä piti kohdalla? Hyvä katso. Ja ensimmäisenä kiveentyötön rinkkiin askuu Joona Kosonen, a.k.a. Jimmy, ja sitten kilpailu virallisesti sponsoria kaverille. Ja mä lähden mittaamaan. Hirveä. Ja seuraavaksi työntövuorossa Pekka Peksi Keränen. Ja jaa, mä painan mitään. Jes, Lintunen. Muuttaa ensin heittää työntökoriin. Annappa napista. Oh, perkele! No niin, ja seuraavaksi meillä on vuorossa bussihyppely. Ensin pitää kiekkoa 10 kertaa tuossa kitaran ympäri. Siitäkin saa sponsoria miehelle huipiin. Saatana! Ja sitten poppi, poppi, poppi! Tule, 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 tule! Syöksy, syöksy, syöksy! Ja 17.05! No niin, seuraavana kilpailuvuorossa Jesse Chipu Lintunen. Vähän huikkaa. Ja sitten anna mennä. 2, 3, 4, 10 ja menee. Oi! 20.68. Seuraavaksi vuorossa bussi hyppelissä on Peksi ja siitäkin saa sponsoria miehet. Yhdeksäs. Ja 10. Aika lähtee. Ja lisää vaan, ide vaan. Syöks, perkele! 14.46. Ciao. Kesäkisojen viimeinen ja myös ensimmäinen joukkolaji. Ja niin tää ei viestijuoksu, vaan tää on viskijuoksu. Eikä tää on 400 metrin, vaan tää on 4 desiä. Kattellaan miten käy. No niin vittu jätkä, nyt viski juoksuu. Mitä vittua, nyt lähetään. Joo, nyt alkaa viski juoksu. Niin saatana. Niin kauan, että pullo loppu. Änytä nyt. Gracias.
Helpottan. Jaakki sääkisojen voittajaksi kruunattiin ylivoimaisella pistepotilla Pekka Peksi Keränen! Ja luonnollisesti voittajahan saa kilpailusponsoria, eli Kanada Special Oldia pienen huikan. Ja toiseksi tuli Joona Jimmy Kosunen! Yes. Ja kolmanneksi suoritui kulpeudussa Jesse Chipu Lintunen. Pitäisikö meidän kaikki kuitenkin ottaa tuota huikkaa, kun tässä vaan istutaan? Anna huikka. Joo. Saako viimeiseksikin tulla? Saa. Tää on helvetti. Mä pääsin kuitenkin palkintopallille. Tai kynnykselle.